Tervetuloa taas levyarvostelun pariin ja nyt on kotimaasta kysymyksessä. Wooden Shadow on tosiaan Jeremy Bonton bändi ja lähdetään siitä liikenteeseen, että tämä on Bonton ensimmäinen pitkä soitto ja tämähän on hyvä. Tämä on helvetin hyvä. Lähdetään nyt siitä sitten liikenteeseen tästä ensimmäisestä aloituksesta, että jotain tietoa tästä nyt ennen kuin mennään eteenpäin, niin vähän biografiaa vähän sen tästä bändistä, että suomalainen melodillista death metallia, black metallia, jopa folk metallia soittaa bändiä. Levyn nimi on Eternal Land of the Front and Mourn. Julkaistiin 16. kesäkuuta tosiaan, ja Inverse Records on tämän julkaissut. Ja sanotaanko näin lyhyesti, ytimekkäästi, niin tämähän on niin kuin musiikillisesti, niin tämä on helvetin hyvä levy. Me aloitin sen tuosta. Lähdetään liikenteeseen Sorrowland Part 1. No, se on semmoinen hyvin napakasti sanottuna semmoinen ehkä intro ja outron tapainen, mutta sitten lähdetään kakkoskappaleeseen Nocturnal Wars. Niin voi sanoa, että nyt sit ollaan jo sitten niin ytimessä, että debuttialbumista, niin voi sanoa, että tämä on kyllä helvetin hyvää rikkaamista, täytellinen biisiä, runsasta. Tosiaan varmasti veikkasin, että Jeremiaksi, en nyt kerinyt kysyä Jeremialta, mutta ilmeisesti koneen rummut ei haittaa, mutta siis täysiläinen, helvetin täydellinen soundi folk metalliin. Mitä nyt tässä nyt lähdetään hakemaan niin kuin samantyyppisiä bändejä, niin veikkasin, että Winter sanoo aika paljon samantyyppinen, ja miksei Limponic Art, tuli nämä mieleen. Ja semmoista puhdasta laulua on myös, mutta on semmoista helvetin hyvää folkmetallia. Sitten lähdetään tuohon seuraavaan biisiin. Chaos Greig on siinä synkempää, tummempaa, mutta helvetin hyvä biisi sekin. Sitten Murhe on semmoinen omalaatuinen biisi, mutta siinäkin Murheessakin on sitten semmoinen oma soundinsa, ja dikkasin helvetisti siitäkin. Mournful Sound Nature, helvetin hyvä. Rain of the Dears oli ehkä minun suosikki, se iski minun luihin ja ytimiin. No miksei sitten Shadow in Winter Time, Wold Drones in Lowness, Dweller in the Morning Forest ja Color of Fate. Niin kyllä tämä levy niin kuin kaiken kaikkiaan, minä olen kuullut tämmöistä musiikkia ja digannut tämmöisestä, mutta niin kuin jos mietitään siitä, että Jeremia teki tuon Wooden Shadowin kanssa sen ensimmäisen, oliko se EP, niin kyllä pisti niin kuin silloin, se oli jo mulla siinä, että vau. Wow. Ja helvetin hyvä. Ja toivoisin, että löytäisi bändin ja tekisi keikkoja, nimittäin minä tiedän, mulla on kaveri sanonut, että tälle bändille olisi nimittäin jalansijaa, olisi kansainvälisesti jalansijaa, olisi Vestarilla olisi jalansijaa, ja erittäin hyvä levy. Inverse Records on kyllä napannut semmoisen artistin, että taivas varajana. No, kun meillä puhutaan sitten kuitenkin aina näistä yhdestä tähdestä viiteen tähteen, niin koska mä dikkaan tämmöstä musiikista, niin mun on pakko sitten kuitenkin, niin minä annan 4/5, että lähestulkoon täydellistä hipovaa levyä. On sitä kaikenlaista kuunneltu elämän aikana, ja nyt varsinkin tänä vuonna on ollut välillä enemmän ja välillä vähemmän, mutta helvetin hyvät soundit, ei mahan mitään, ja siis tunnelma on semmoinen, niin kuin meikäläinen aika, jos miettii tolle patikoinnit ja tommoset luonnon helmassa olot, niin tässä musiikissa on helvetin hyvä kosketus luontoon ja yleensäkin tommoseen natural, esimerkiksi jos on just erää,
erävaelluksella tai semmoisella, niin näistä biisistä tulee mieleen joku suolla, pitkospuilla kävely tai jotain tämmöistä. Tämmöistä mulle tuli fiiliksiä ensimmäisenä. Ja en sitten osaa sanoa näistä biiseistä, mikä oli paras, mutta kyllä mä sanon, että toi Rain of Tears osuu minuun. Miksi Not Weller in the Morning Forest myös. Mutta laulun, siis sanotaan näin, että biisien kirjoitustaito, laulu kokonaisuudessaan, levyn kansi ja sitten niin kuin sovitus ja miksaukset ja kaikki, niin on kyllä osunut ihan hyvin. Että, no, laulun kirjoitus on kyllä helvetin hyvä, meikäläinen diikkas. Musiikki on loistavaa ja tuotanto on myös aivan perkeleen kova. Kiitos tästä, että sain tämän Inverse Recordsi. Laitoin tämän jo kyllä 2 viikkoa sitten, mutta minä en ole kerinnyt tätä kuunnella, mutta nyt kuuntelen ja kuuntelen tämän toisenkin kerran. Eli Eternal Land of Friend and Mourn on erittäin hyvä tekele. Oikeastaan oikein masterprice, eli tämmöistä musiikkia kaivataan enemmän kuin nyt on tosiaan Winter sanoo varmaan tauolla ja tämmöistä kyllä löytyy, mutta sen voi sanoa, että tälle on kyllä kysyntää. Elikkä Heavy Metal Grandfather antaa Wood of Shadow, Eternal Land of Rant and Mourn, niin 4/5, se ei ole huono. Hyvä, jatka saman mallin Bayern. Tämä toimii. Varmasti minä tiedän monia frendejä, jotka varmasti pitää juuri tämmöistä musiikista. Itse olen yksin niistä. Mutta näihin kuvia ja näihin tunnelmiin jatketaan Inverse Recordsin arvostelulla vähän myöhemmin.